Miksi sinä seisot aamutatti päällä? Vittu siksi, että sinä saat kysyä. Tätähän se nyt joku halusi nähdä tätä chickeni. Chickeni fidettä, minkä näköistä. Tämän näköistä tämä nyt on. Tämä on ihan tuommoisia kananpaloja. Ai jäi kun tämä on hyvää. 5/5 Tätä pystyy vetämään ihan tällan tän leven pielle, että mihinkä vittu laittaa, mihinkä minä nyt aina laitan. Vaikka pillu. Nussiesäkki, niin ei kun vaan takkoa, kun jyystää akkoa kannikkaa, niin selämpele siihen purkkiin. Hän perkele sinne kun tarjottimilla ja välillä siitä vähän chickenfilettä kielen alle ja ei kun melamekkoon, saatana. Otahan chickeniä siitä. Melamekkoon kuule ja vaan tuo takkoonpään nussiminen on parasta, kun nainen kuule sohvalla töröttää takapuskuri pystyssä ja sieltä näkyy se ruusunnuppu. Ruusunnuppu mukavasti siltä pilikottaa, kuule. Siitä vaan kuule takkaapäin, niin kieltä häpyhuten väliin ja saatana sormeen persereikkä. Ja ei kun vittu vetää! Nyt vedetään! Jihahaha! Naaratti tuossa viikonloppuna, niin sinne yksi akka tulee sanoa, että tarjoa rinksu hänelle, niin näistä jos annat persettä, niin voin minä tarjota. Ja sitten se sanoi, että katsotaan sitä sitten myöhemmin, näistä ei katsota myöhemmin, kun minä voin nyt tarjota rinksun ja sitten lähettää nussimaan, että siinä on minun ehdot. Voi minä aina sanon, kun se tietää, kun siellä on niin semmoisia akkeja, jotka vaan kulukkoo niitä rinkkejä kerjiemisen jokkaiselta, niin koettavat vaan niitä juomia ilmaisia suohan, niin että kyllä, sitten jos joku mukava pimpsaluora on, niin voit tarjotakin ja näe, että ei tuommoiselle onkin ole tarjota kuule mitään rinksuja. Tuohon minä nyt olen tehnyt soittolisten Bruno ja papukajat, siellä on nyt se video, kun sitä on kyselty, missä se papukajat menneet sinne kuoppiin piilille, kun Bruno on piästänyt ne vappas. Ja siellä on sitten muitakin videoita, missä Bruno on pian osissa. Pitää aina tehdä tänne soittolistoihin tiettyjä videoita sitten, mitä kukki haluaa aina. Että kertokki, jos haluatte tietystä videosta soittolistoja, niin niitä voi sinne rakennella pikkuhiljaa, niin niitä on ehkä helpompi sitten löytää. No mikä sinne on tullut? Tuliko Saksasta paketti? Tuliko? Katoppas mikä sieltä. Katoppas. Sieltähän tuli Taste of Filttiä säkki. 13,6 kiloa. Minä olen sitä Akanota yleensä ottanut, niin minä otin nyt tätä Taste of Filttiä, kun tästä naksusta sanovat, että tämä on vielä laadukkaampi kuin tuo Akana. Se on pikkusen kalliimpi kuin Akana, mutta pitää koettaa tuota Taste of Filttiä. Taste of Filttiä. No mitäs siellä on sitten tämmösiä? Katoppa. Dokkisnäksiä. Otetaanpa tästä pikku testi. Testi. Taste of Filttiä. Voi tokki sä sinne. Alako kuillu uppomaan kuule. Taste of the Wild. 13,6 kiloa. 56,90 maksoi tuo säkki. Tuossa on yksi suomalainen nettikauppa, niin
Siellä maksaa tuota sammoa taas te filttiä, niin 6,8 kilon säkki maksaa jo 49,40. Tuo 13,6 kilon säkki, minkä minäkin tilasin, niin maksaa tuolla suomalaisessa nettikaupassa 76,80. Ja kyllä siinä sijaistuu.